erittäin aurinkoista, ihanaa ja lämmintä kesää. Ehkä voidaan sanoa jo tässä kohtaa, että kesää, koska vietetään hän kesän avausta ja lämpötila on mitä parahin. Mutta kuten sanottua, niin ihan ensimmäisenä kaupungin tervehdistä ja avaussanoja tulee meille kertomaan Heinolan kaupungin elinvoimajohtaja Heikki Mäkilä. Ja totta kai valtavien aplodien saatteleman. No niin, oikein hyvää lauantai-päivää. Ajattelin aloittaa kolmella kysymyksellä. Ei tarvii vastata niihin, mutta mielessään voi miettiä, että mitenkäs on. Ensimmäinen kysymys on, että jos olet heittänyt 20 kertaa noppaa, etkä ole saanut yhtään kuutosta, niin alkaako olla todennäköisempää, että sä hetken päästä sen kuutosen saat? No, vastaus on, että ei se ole yhtään sen todennäköisempää, että ei ne aikaisemmat heitot vaikuta siihen seuraavaan heittoon ollenkaan. Eli tämmöinen asia. No sitten tämmöiseen helteiseen toukokuuhun liittyy semmoinen kysymys, että nyt kun on ollut helteistä, niin onko todennäköistä, että tämmöinen helteisyys ja lämmin sää jatkuu? No vastaus on, että on. Eli ainakin lyhyellä tähtäyksellä seuraavan päivän sää on todennäköisimmin samankaltainen kuin edellisen päivän sää. Eli on todennäköisempää, että tämmöinen trendi jatkuu, kuin että se katkeaa. Kerran Heikki Mäkilä, kiitoksia ja hyvää kesää. Kiitos. Positiivisinta heinolalaista tulevat julkistamaan Heinolan Nuorkauppakamarista puheenjohtaja Anu Nurminen ja Jari Putro. Tervetuloa ja kato ilman erillistä käskyäkin, ja heillekin saa muuten antaa aplodit sitten, vaikka he tulivat ihan vai vihkaa. Tulkaa vaan tänne edemmäs vielä. Lähemmäs ja edemmäs, niin saadaan ihmiset esiin. Anu, tutko tälle puolelle vielä kertaa? Sä oot puheenjohtaja, sulla on isommat natsat kuin Jarilla. Joku ehkä jo arvaa. Mikko Hallikas, mallikas heinolalainen. Ja valtaisien aplodien saattelemana vakain askelin. Ja kato, ei edes portaita käyttänyt. Otti tässäkin oman tiensä. Oman tiensä Mikko Hallikas, ja sieltä ei muuta kuin nyt kukkaa, halausta, kättelyä. Ja sen jälkeen haastatteluun totta kai siitä takareunalle. Takareunalle nyt sitten diplomia, ja tässä kohtaa ei voi kysyä mitään muuta kuin kliseisesti, Mikko, miltä nyt tuntuu? No hyvältä tietysti. Tyhmä kysymys itse asiassa. No niinhän ne on, mutta kato, tää on niinku just sitä, että me ei sitä osaa kysyä mitään muuta. Mutta toisaalta miksipä tuntuisi muulta kuin positiiviselta. Hei, tunnistitko itsesi noista kauniista sanoista? No kyllä mä tunnistin. Täytyy sanoa, että aina kehut häkellyttää itseä, mutta kyllä mä tunnistin, joo. Hei, sä oot saanut nyt näin jo etupellossa tän koko vuodeksi tämän positiivisen tittelin, niin tuleeko tästä paineita loppuvuodeksi? Tulee. Mutta toisaalta, niin ei kai positiivisuus ole kuin omasta asenteesta kiinni. Ja sitä sulla on kyllä riittänyt, ja tuossa kaupoissasi sulla on ollut monenlaisia tempauksia ja uusia ideoita ja muuta, niin mistä sä ammennat noi kaikki pienet kivat ideat? Se on varmaan synnynnäinen vika päässä, että mutta ideat on koko ajan, ja niitä tehdään ja asiakkaita kuunnellaan, että siitä se lähtee. Siitä se lähtee. Ja Mikko, millaista kesää sä odotat? Onko se sulle varmasti työn täyteinen? Joo, kesällä ei lomaa pidetä, mutta nautitaan tästä meidän upeasta, ihanasta kotikaupungista. Että tää on juuri se paras kaupunki, mitä maailmassa on. No, tohon ei voi lisätä enää yhtään mitään. Valtavat aplodit ja vielä kerran positiivisin heinolalainen Mikko Hallikas, ja kiitoksia Nuorkauppakamarille ja Nuorkauppakamarin yhteistyökumppaneille, jotka mahdollistivat tämänkin kilpailun. Ja totta kai kiitos kaikille äänestäneille. Nimittäin nyt ensimmäistä kertaa ikinä lähdetään palkitsemaan yhteistyön kauhalla. Mutta Heinolan kaupungin hyvinvointijohtaja Pirjo Hepoja saa nyt kyllä tulla kertomaan, että mistä on kysymys, koska sulla on jo kauha
tuossa olalla kuin kivääri konsanaan. Pirjolle muuten aplodit. Tässä kohtaa hän pääsi kanssa yllättämään minut. Pirjo, sulla on upea kauha siinä olkapäällä, mutta mikä on yhteistyön kauha? No mä luen täältä kunniakirjasta. No siinähän ne on vastaukset valmiina. Yhteistyön kauha. Yhteistyön kauha -kiertopalkinto myönnetään vuosittain esimerkillisestä hyvinvointia edistävää yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa tehneelle yhdistykselle tai yhteisölle. Ja tämän ensimmäisen yhteistyön kauhan, joka sitten laittaa tämän myös kiertoon, vuoden päästä myönnetään Heinolan Latu ry:lle. Aplodit. Pyydän Heinolan Ladun edustajia tänne lavalle. Ja niitähän riittää. Heinolan Ladun toiminnassa kyllä riittää vapaaehtoisia myöskin runsaasti. Ja nyt on Pirjolla kädet niin täynnä, että no jos minä pidän mikkiä ja sinä pidät kauhaa. Ja lämpimät kiitokset Heinolan Ladulle siitä työstä, mitä he muun muassa Raviradan hiihtoladun osalta ovat tehneet. Mutta nyt esittelykierros. Seppo Rautiainen, olen puheenjohtaja tässä yhdistössä. Markku Pakkanen, varapuheenjohtaja. Johanna Saarinen, hallituksen jäsen. Ristoinen, kolmas varapuheenjohtaja. Sirpa Mäkilä, sihteeri. Ja täten ojennan, olkaa hyvä, sillä on hyvä lähteä kauhomaan. Kiitoksia tästä kauhasta. On todella upean näköinen kauha. Ja olimme tavattoman yllättyneitä tästä myöntämisestä. Toki iloisesti yllättyneitä. Kunniakirjaa vielä siitä luovutetaan, niin on sitten Ladulle ihasteltavaa vielä seinältä. Ja vielä kerran onnittelut Heinolan Ladulle ja kiitos itseni ja kaupunkilaisten puolesta. Ja vielä ennen kuin mennään tuohon tietokilpailun kiehtovaan ja kaikki kysymykset käsittelevät Heinolaa ja pistelasku kerrotaan tuosta matkan varrelta. Siellä on jokaisella joukkueella vihkonen edessä, johon sitten isosti kirjoittakaa tuo oma vastaus, kun kysymys on esitetty. Ja mielellään niin isosti, että voitte näyttää myöskin yleisölle, niin varmasti yleisö ainakin tänne eturiviin asti näkee. Joukkueet, oletteko valmiina? Joukkueet ovat valmiina. Montako venepaikkaa kaikkiaan kaupungilla on varattavissa verkkosivuston kautta? Ja lähimmäksi arvannut 3 pistettä, toiseksi lähin 2 pistettä ja 1 piste sitten viimeiselle. Siellä voidaan myöskin yleisön joukossa sitten arvuutella. Eli kaupungin verkkosivuston kautta pystyy venepaikkoja varaamaan. Sen voi tehdä vaikka tuosta torikahvilasta istuen. Ei ole mikään ongelma. Ja täällä on Puolatin joukkueella on jo vastaus, kyllä. Ei se ole huono, kyllä se on. Kato, monta kertaa kun raapustaa, niin se siitä kyllä taittuu. Täälläkin on vastausia, täälläkin on vastausia. Sitten näyttäkääpä yleisölle, että mitä olette arvanneet. Ja oikea vastaus on 618, eli kyllä nyt taisi käydä niin, että tuolla Heikki Mäkilän joukkueelle tuli vain 1 piste siitä, heillä meni eniten pieleen. Ja Puotin, kato, hallitsevan mestarin joukkueen, niin kyllä sen näkee, että kokemus puhuu. Sinne 3 pistettä. Ja Peltolan joukkueelle 2 pistettä ja Mäkilän joukkueelle 1. Eli oikea vastaus 618, siinä on aika runsaasti kyllä venepaikkoja jäljellä vielä varattavaksi. Mutta olisiko ollut suunnilleen 50-50? Mutta siirrytään seuraavaan aihepiiriin, joka on biologia ja ihmisten lisääntyminen. Ei mennä hirveän yksityiskohtaisesti tätä käsittelemään. Mutta puhutaan näistä päivän juhlavieraista. Nimittäin tänään täällä torilla todellakin näitä lyytijakkaroita on jaettu kaikille.
vuonna 2017 syntyneille täällä asuville lapsille. Yhteensä näitä lapsia on 105 kappaletta, mutta montako prosenttia näistä 105 on tyttöjä? Tyttöjen poikien osuus vuonna 2017 syntyneistä Heinolassa asuvista ja 0-100 annetaan sen verran tuota haarukkaa, että siihen se osuu. Montako prosenttia tyttöjä viime vuonna syntyneitä Heinolassa asuvia lapsia? Joukkueet ainakin näyttelevät yleisölle, että tässä olisi ikään kuin homma hanskassa ja tätä on ihan mietitty ennenkin. Ja muistetaan, tämä on vakavamielinen kilpailu. Ja tässäkin penee pisteet 3-2-1-3 lähimmäksi arvanneelle. Ja onko vastauksia laitettu täällä jo Fuotin joukkueella? Kyllä on. Ja tyttöjen prosenttimäärää siis kysyttiin ja näyttäkääs yleisölle. Noin. Ja oikea vastaus on 60%, eli tyttöjä oli aavistuksen verran enemmän. Eli mitenkäs täällä nyt meni? Oliko teillä, mikä oli Heikin joukkueella? Joo, eli kyllä, Kalevin joukkueelle 3, Mäkilän joukkueelle 2, ja nyt sitten hallitseva mestari, kun paukutteli jo henkseleitään tuossa, niin nyt sitten arvasi kauimmaksi. Seuraava kysymys. Millä kouluruualla juhlistetaan tuota viimeistä koulutyöpäivää tänä vuonna? Ja vinkkinä annettakoon latinankielinen gadus morhua. Gadus morhua annetaan vinkkinä. Se on latinaa ja tarkoittaa jotain ja se on vinkkinä tähän kouluruokaan. Ja itse asiassa tuo samainen ruoka on tänään mainittukin täällä lavalla. Mutta ei nyt sen enempää vinkkejä. Ei sen enempää vinkkejä, yleisössäkin voidaan arvuutella. Siellä varmasti jo moni tietää, mikä on tuo gadus morhia, ei kun morhua. No niin, Kalevin joukkueella täällä vastaus jo olikin. Fuotin joukkueella vielä kirjoitetaan ja sitten vastaukset ovat valmiina ja vastaukset yleisölle. Siellä on... Oliko kalakeitto ja jäätelö? Kalevi entisenä opettajana, eihän koulussa ruokana jäätelöä tarjota. Se on lauantaina sitten. Kalakeitto on oikea vastaus. Ja mikä ihme on gadus morhua? No se on turska. Seuraava kysymys. Kysymys kuuluu. Juise Leskisen kappale Heinolassa jyrää. Montako kertaa tuossa kappaleessa sanotaan Heinolassa jyrää? Montako kertaa Juisen kappaleessa Heinolassa jyrää sanotaan Heinolassa jyrää? Ja siinä voi vaikka nyt sitten odotellessaan laulaa tuon kappaleen myöskään. Jos joku alkaa laulamaan, niin voin tarjota mikrofoninkin. En tiedä, miten tästä pisteitä antaa. Siellä on Fuotin joukkue vastannut 6 kertaa, Kalevin joukkue 6 kertaa ja Heikin joukkue 25. Ja oikea vastaus on 12 kertaa. Se on vähän niin kuin Fuotin ja Kalevin joukkue yhteensä, mutta Heikillä meni kyllä niin, joukkueella niin pahasti ohi, että siitä ei anneta kyllä mitään. Annetaan 1 piste Kalevin joukkueelle ja 1 piste Fuotille. Olivat nyt kuitenkin lähempänä, vaikka menikin nyt kyllä aika paljon ohi. Otetaan teatteriaiheinen kysymys vielä. Tänäkin vuonna Heinolan kesäteatterissa kunnon komediassa nähdään jälleen kova kattaus maan kärkinäyttelijöitä. Mutta kuka tämän kesän näyttelijöistä on Heinolassa ensimmäistä kertaa? Yksi näistä päänäyttelijöistä ja kesäteatterin näyttelijöistä on Heinolassa ensimmäistä kertaa näyttelemässä, mutta kuka? Tämä saattaa olla se ratkaiseva. Tämä saattaa olla se ratkaiseva kysymys. Ja 2 pistettä on tulossa tässä voittajalle ja kun katsot pistetilannetta, niin tiukkaa on. Tuossa on ihan pisteen sisällä itse asiassa kaikki joukkueet, joten tämä voi vielä ratketa mihin suuntaan tahansa. Joo, näin heiltä tulee ohi. No mitäs Mäkilän joukkue vastaa?
ei kukaan. Sekin on väärä vastaus, nimittäin yksi näyttelijöistä on Heinolassa ensimmäistä kertaa. Se on Jonna Järnefelt. Ilmatieteen laitoksen mukaan. Pam. Mikä on ollut lämpöisin vuosi 2000-luvulla Heinolassa? Hellepäivinä mitattuna. Eli vastaukset ovat 2000-2016. Vanha kansa aina sanoo, että minä muistan lämpötilat. Silloinkin oli se varsinainen hellekesä, mutta milloin se oli? Ilmatieteen laitoksen mukaan, mikä on ollut kuumin vuosi Heinolassa 2000-luvulla? Näytetään yleisölle. Onko yleisö kuinka samaa mieltä vastauksista? Täällä on 2009, 2010 ja 2010. Ja oikea vastaus on 2010. 44 hellepäivää. Ja Kalevi Peltolan joukkueelle tästä 3 pistettä. Fuad Wafinin joukkueelle 3 pistettä. Niin ikään ja Heikki Mäkelän joukkueelle 0. Ja näin voidaan sanoa, että Heikki Mäkelän joukkueelle olette saavuttaneet kunniakkaan podium paikan 3. sijan. Mutta onneksi Mikko pysyy positiivisena koko vuoden. Siitä on jo todisteet. Ihan varmasti. Mutta kumpi joukkueesta, Fuad Wafinin vai Kalevi Peltolan joukkue, vei tällä kertaa voiton? Ja oikea vastaus on toista kertaa putkeen Fuad Wafinin ja 11 pistettä. Joukkue on aivan onnessaan ja valtaisien aplodien kerran ja sieltä palkintoja jakamaan voittajajoukkueelle ensimmäisenä. Heinola. Heinola tuotepalkintoja, kaikkea mukavaa siellä. Ja tätä mainetta ja kunniaa, tätä ei kukaan vie teiltä koskaan pois. Ja toista kertaa putkeen. Musta tuntuu, että ei ollut vahinko se, että Fuad tuli tähän torin ympäristöön norkoilemaan niin kuin ennen tapahtuman alkua. Ja Fuad, miltä nyt tuntuu? Oikein hyvältä, oikein joukkue voitti. Oikea joukkue voitti. Ja ihan vuotta ihan ohi menen, niin tuletko ensi vuonna jälleen norkoilemaan tähän lavan lähettyville ennen tietokilpailun alkua? Täytyy se 3. kuvia ottaa sen. Kyllä, kyllä. Ja edellisenä iltaan. Että joo, ja Kalevi tulee jo päivän aikaisemmin. Tässä nähdään, että Heinolan tietokilpailun arvostus kasvaa vuosi vuodelta. Ja tässä kohtaa joukkueet saavat sitten lähteä muuten lavalta. Kiitoksia kaikille osallistuneille. Jälleen on yksi suosikkilaulu selkeästi tälle päivälle ja se on Pumka. Nyt me saadaan kuulla Pumka ja solisteina meillä on Aila ja Atena. Ja nyt lähtee Pumka! Pumka, pum pumka, mimpa, pum pumka. Meillä on vanhoja onnikohta, joten skippasin kotisoppa. Yhdenkin ehtii lepää, turhaan enää stressii vetää. Ihan nääntä jäädä hyytyy, tai painaa päätä tyyny. Nyt mennään täysin, pohja käänsin, pum. Yeah.
meillä on Oona ja Ines Duo. Saadaan kuulla taas puuttuva palanen ja solistina on 3-vuotias Iida.